Everybody in this club, we're out of control. No niin, moro sinne vaan, et me pelataan tänään Terrariaa ja tää on ensimmäinen jakso. Me tehdään uudet ukkeliit, uusi elämä ja elämän uusiutuminen. Jeb. Siittiöistä, munasolusta, no en mä osaa. Sori mun, mikä se on? Se, Vilsa, niin Vilsa mulla oli, mikä se olikaan, niin mulla oli 7 siinä, en muista, että sori mä en nyt osaa näitä. Okei. Eli me tehdään tällaiset, mä teen profeetan. Ai teetkö? Mä teen tällaisen sinisen pyjama-ukkelin. Mä oon hauska. Joo. Noin. Tästä vaan nopeesti. Onko sä tehnyt sun ukkelin? Great. Tän nimi on Jarmo. Jorma. Eiku Jorma on parempi. Eiku Jarmo vai Jorma? Se on Jarmo. En mä jaksa muuta. Mä teen uuden maan. Siihen tulee... Mikä sen nimi voisi olla? Peräkylänä. Laitetaanpa siihen vaikka legopalikka. Ei. Ei siinä mitään väliä. Se vaan vaikuttaa arvosteluun. Maa. Maa on hyvä nimi. Eikä oo. Maa ja taivas. Maa ja taivas toisensa kohtaa. Elämä on vaikeaa. Lalala. Kun tyttö meni kumpanjaan, minkä sanoin moro. Se sun Groutopia on. Groutopia on nuubipeli. Oho. Tällä Legolla niin tuosta samalla. Joo, tosiaan kello on 15:48. Ja mä oon Seppo. No niin. Hyi, onks säkin profeetta? Miksi sä häivyit? No ei si. Kamala ukkeli. Hyi, sä oot tyttö ja sun nimi on Seppo ja sit sä oot profeetta. Sä oot kyllä hieno. Sano sinäkin jotain. Sen nimi on tyttö. Kuole! Älä, mulla on rahaa! Sä oot tyttö, sulla on hame. Ai sä näet. Mitä ihmettä, teet sä talo? Noniin. Nyt tehdään talo. Tai sä teet sen. Juu. Koska mä en jaksa työskennellä sen kai yhtään. Mä pöliin chestit. Mä sain bumerangin! Ujaa! No, timmalaki. Ei toimi, en mä saa näitä. Tämä on ensimmäinen video. Niin kauan kunnes... Niin. Silloin tämä loppuu, kun me olemme vetäneet koko pelin. Niin. Mutta eikö mulla ropee? Onhan mulla vähän. Mä pääsen kiipeilee. Hei, kiivetään!
teet talo ja sinne tarvitaan kauppiaille huoneet. Kyllä. Ai vitsi, mun niska on äärikipeä. Jee, mä sain sellaisen peilin. Moi. Menit jo jungleen. Niin mä löysin sen. Oh. Mähän löydän hyvää kamaa tälle. Tee sinä vaan siitä talosta. Oh my god. Eikö se ole kiva kuunnella? Oh. Mä saan kyllä hyvää kamaa. Ja mä vaan rakennan sulle taloa. Niin. Niinhän se elämä menee. Niinpä. Hitto kun ne bonukset meni hinnallis. Niinpä. 200 hellstonea, 200 obsidiania. Aha. Kuka lähetti? Ei kukaan, no Clash of Clans. Kaikki pelata Clashagia. Ja muutenkin kohta tulee YouTubeen video nimellä Moi, mä menen Clashagiin. ei tuu onnistua. Pysytään tästä Terrariasta. Joo, no pysytään siellä. Piranha! Oh no! No! Se oli ihan jupitista. Hei, mä haluaisin mennä sinne jungleen. Missä mä? Jee, mä pääsin ylös. Mun ei mitään haju, missä menen kotiin. Kui? Ei kun meillä ei ole kotiin. Sun piti tehdä se. Mä kerään puuta siihen. Petturi. On tyttö. No ei se haittaa. Vaikka et sä oikeesti oo. Niinpä. En mä löydä oikeeta sitä junglen kuuluisaa isoa pudotusta. En mäkään löydä kotia. Miten sä et voi löytää sitä, kun sitä ei oo vielä? Niinpä. Hei, täällä jatkuu jungle. Jee, onks toi se pudotus? Au! Meinasin kuolla. Hei, life crystal. Hei, minä mä tipun. Itse kun täällä ei näe yhtään mitään. Joo, elikkä me vaan pelaillaan kaikki hienoja Android-pelejä. Mulla on ihan noupea. Niin ollaan. Sekin oli Grovin sana. Meillä on korkokin. Ei täällä löydy ironia täällä maassa muuta. Niin. Joku slime! Oliks se red? Joo, joku Grimera. Huhhuh. Tää tekee pahaa, kun mä Kun me saadaan se kulthulu tulee tänne, niin se on kiva. Mä hoidan kaikki talousasiat. No niin, sehän on idea. Homman nimi. Itse kun enää yhtään mitään. Olisiko kivempaa, jos näkis jotain? Se voi olla ihan totta. Kuule, pistän kirkkaammalle. Ei se auttanut mitään. Paitsi, että mä osaan nyt täällä lukee tekstit paljon tarkemmin. Niinpä. Saakeli zombi hyppäs mun kolaa. Saakeli! Toimi! Sulla on platina ore. Joo. Pitää vaihaa tähän. Ja, no niin tietenkin nyt. Ei! Oh my gosh, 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 oh my gosh. Mä sain hyvää kamaa. Oli ihan pistää inhottavaa. Me toimin nämä aseet.
Mä voin antaa sulle jonkun agletin. Ei itse asiassa. Se on hieno. Mulla on varmaan hirveästi rekipejä, mutta en mä jaksa. Mulla onkin tällaiset karvakengät. Karvabootsit. Seuraavaksi. Se ei ota tuota speariin. No nyt, pistoin. Mä oon sulle kans toiset jotkut kengät. Jee! Se sitten pari gold chestia. Kiva. Eli tee sä sitä talous nyt. Vähän vaikeet, kun mä en ole ihan lähellä sitä. Kui. Eikö sä tiedä, minne se pitäisi tulla? Life Crystal. Kaunis. Sitten pitää tehdä sulle... Nyt lagaa. Ei lagaa. Hitto, mulla on 10 elämää nyt. Mitä ihmettä? Ilmoittaako tää ei toimi? Mä en saa craftettua mitään. Mulla on joku fucking lag. Mulla on covid. Siis oikeesti. Saakeli, nyt on kyllä zombi. Sä et tuu tänne. Mä oon painanut ropee, no niin nyt se otti helttipotionin tietysti. Oi vitsi. 2 piraajaa, mä kuolen. En kuollutkaan, jee! Somebody like me. Hitto. No niin, eli... Aha, no kohta pitää lopettaa. Me pyritään lopettamaan. Joskus 14 minuutin maissa. Niin, koska tämä video... Täällä. Jarmo kuoli, voi sua. Jarmo was brutally discredited by man-eater. Hei, miksi sä et oo tekemässä taloa? Haluan kaivaa. Mä oon jääpaikas. Mä olisin voinut antaa sulle kamaa. Voi, mä kuolenkin kohta. Mä oon niin surkea. Kuole. Tyhmäs lime. Kuka mut tappokaa? Ai niin se hito man-eater. Tuo vedetään sitä duplicatea. Never. Niin, koska tää on niin arvostettu video. Joo. Ai sä oot siellä alhaalla. Mä näen sun pään. I can see your head. Ota se pikakse! Kauas on enää. Juu, kohta varmaan videon. Ei täällä varmaan mitään ihmeellistä ole tässä jaksossa tapahtunut, mutta seuraavassa jaksossa tulee paljon tapahtumaan. Sen voimme lupata. Elikkä jättäkää tykkäys ja tilatkaa meidän kanava. Joo, elikkä moro!